on kavennettu Supon vahvuuteen Venäjän presidentin vierailuajaksi. Ja minkä takia? Sun vanha kaveris Viktor Kärpän takia. Kärppä tuntee laajalti venäläisiä rikollispiirejä Suomessa. Näyttää hyvältä. Seinä vai timpuri? Molemmat. Mitä nää on? Lasten koulun käyntiin. Mun autoon pantiin joku metallia sinne Venäjälle. Se tuli mun mukana Suomeen. Sellaisen lämpimäisen hait Venäjältä. No missä se on nyt? Tämä on oikeasti liian iso ja vakava asia sulle. Väärät ihmiset tuntevat sinut. Da. Jos Venäjän presidentin murha onnistuu, sä olet sen osa. Tuonne mieluummin yksin kohdat pikkuveljensä on. Kukas vittu se sä oot? Viktor on vaarassa. Mitä se Maria on? Miks et sä oot toimittanut meille tietoa epäiltyä löytymisestä? Toimit ihan. Minä lähetin faksi. Faksi? En mä ees tiennyt, että meillä on faksi. Mä luotin sua. No sä et luota keneenkään. Kärppä. On terroristi.